on se torkku. Eikö siinä ole torkku? 5 minuuttia vielä joko. Joo. Iskä keittää puuron. Minä. Niin. Missä suola on? No siinä pikkuhyllykössä. Tää haamu. Niin, kyllä se taas kestää. Ja mä haluan sitä tuoremehua. Joo. Laitoit sitten vähän liikaa näitä hiutaleita. No en minä tiedä, miten paljon niitä kuuluu laittaa. Vettä laitoin litraa ja sitten varmaan No onhan siinä puoli pakettia puuroa. Tähän onko sementtiä? Puoli pakettia. Hyväk. Syöpä nyt itse. Niin syönkin, hyvä. Tämä on vähän ehkä suolaa tarvitse. Syö nyt, äläkä sen kännykkäs kanssa aina pelaa. Jäkää. Voi ei, mä unohdin. Mitä? Mulla on matikan kokeet tänään. Just. Onko sä lukenut niin? No ei. Syöpä kiire vähän nyt. Mä taidan lähteä sinne kouluun. Ei ehdi. Syö sit kaikki! Mä nyt ehdin. Kiitos puurosta. Kiitos. Tuutko sä ruokatunnille kotiin? En tule. Kiirettä pitää. Moikka. Moikka. Moi moi! Moi moi. Moi pomo. Hei aamukapissa istuva mies. Haluan tietää, miten projekti etenee. Onko asiat selkeitä projektiin liittyen? On. Työn alla koko ajan. Homma on oltava valmis huomenna. Olet luottomieheni. Aikataulusta ei sovi luistaa. Miksi? Miksi? Siksi, koska olen pomosi. Vilkaise papereita oikealta puoleltasi. Onko siinä samat luvut kuin aikaisemminkin? Ihan samat luvut tässä edelleen on. Hyvä. Tiedäthän, että tämä on suuri ja tärkeä projekti. Tiedätkö yhtään, kuinka paljon olen antanut sinulle vastuuta? Tämä ei saa mennä pieleen. Joo. Tässä projektissa on miljoonia euroja kiinni. Tiedäthän sinä myös sen. Tiedän. Jos sinä nyt mokaat, sinun käy huonosti. Älä nyt hermo. Voi sinua poista, jos et saa tietä valmiiksi ajoissa. Lupaatko ja vannotko, että projekti on huomenna valmis 4 mennessä? On valmis 4 mennessä. Mä lupasin. Kappas vaan, minulla onkin huomenna tapaaminen naisystäväni kanssa kello 16. Tarvitsen työn valmiina itselleni vähän aikaisemmin. Sanotaanko vaikka kello 14? No okei. Mahtavaa, hienoa, loistavaa, minä luotan sinuun. Mut se on ihan maksimi sitten 2 mennessä. 2 mennessä, näin tehdään ja sovitaan. Mun täytyy sit pakertaa koko yö. Teet mitä täytyy, jotta hommat hoituu. Noniin. Olet hyvä työmies. Selkis. Nähdään huomenna. Moro. Kokeet meni sit niinku uusiksi. Kuuliks sä? Kuinkahan päivä? Mä en jaksa. Mä haluan nyt täyttää hiljaisuutta. Mun kone tilttas kesken sen mun työn. Sekin vielä. No just. Mulla on näitä. Onks ruokaa? Tee itse. Taas mitään. sama. Jäkkä. Mä kysyin sulta, äitee, tuutko sä syömään ruokatunnilla? Sä sanoit, että et tule. En oo kerinyt tänään mitään muuta tekemään kuin ton tuunin ja kone tilttas. Tuo on ihan seko. Kuka nyt lähtee kauppaan? Tulevaisuuden mies. Ei hätää. Tämähän on vain elämää. Minäpä kerron teille stressin hallinnasta. Pip pip. Stressin
Ei tarvitse hallita ihmisten elämää, vaan jokainen pystyy pienillä asioilla parantamaan elämänsä ja näin ollen poistamaan turhaa stressiä. Elämänhallinta ja terveelliset elämäntavat edesauttavat stressittömän olotilan saavuttamisessa. Lomaile, kun se on mahdollista, ja rentoudu päivittäin. On hyvä ottaa omaa aikaa eikä miettiä vain koulu- tai työasioita. Liian kiireinen aikataulu aiheuttaa helposti stressiä, joten on hyvä aikatauluttaa suunnitellut työt väljästi. Sijoittaa aikatauluun on mahdollista tehdä muutoksia ja lisäyksiä. Säännöllinen ja terveellinen ruokavalio, liikunta sekä riittävä yöuni pitää kehon ja mielen virkeänä ja samalla elämänlaatu paranee. Niin kuin isälläni oli tapana sanoa, stressi katosi, etsintäpartio ei etsinyt, vaan juhli. Ihan fiksu jätkä. Komia mies. Ja viisas. Kiitos tulevaisuuden mies. Kiitos. Kiitos. Jos kaikki noudattaisivat sinun neuvojasi, niin elämä olisi paljon helpompaa. Eikö? Kyllä. Joo. Ei paina työpuolella. Eikä koulu. Ei enää.